No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 07. Nytten mä jatkan tätä Detroit Become Human pelisarjaa ja kiva, että tykkäsitte sitä. Kiva, niin kiva, että tykkäsitte sitä ekasta jaksosta ja toivottavasti pidätte tästä uusi. Jos tykkäätte tästä toista jaksosta, niin muistakaa, että tykkäys, kertokaa mielipiteenne kommenteissa. Ja eiköhän me jatketaan, tää on tosi kiva tää aloitusruutu tässä pelissä, kun tää on tämmönen vähän tälleen interactive tai silleen, että se puhuu mulle ja tälleen, en mä tiedä. Se on tosi kiva, että mulla jotain seuraa. Joo, mutta eiköhän me jatketa nyt tätä peliä ja viimeksi me haettiin sitä maalia ja sitten meitä alettiin tönimään ja kukaan ei tykännyt meistä ja niin. Ja sitten se tehtävä loppui siihen ja nyt me jatketaan jostain muusta. Okei. Okay. Jatketaan tästä. Nyt me varmaan tullaan niinku... me tullaan tällä karalla kotiin. Kun viimeksi vähän jäi keskeis, me mentiin sillä Markuksella sinne maalikauppaan. Joo, vähän köyhän näköinen alue. En mä silleen tuomitse, mutta muuta vaan kommentoi. Avaa ovi. Ainoa mitä tää kaikki itse. On tää raskasta, tää peli. Vaihda kamerakulmaa, okei. Okay. Seuraa Toddia, okei, okay, tän nimi on Todd. Vaihda Todd. Miten menee? No joo, huomaat, että mä oon tulossa. Eikä meidän pitää siivota. No kiva. Älä kiroile siellä. Mä kiro sun lasten edes. Joo, toi isä ei vaikuta kovin mukavalta. Got it? Yes, Todd. Okay. Tästä tulee tosi mielenkiintoinen jakso, me ei pitää siivota kotiin. Mä voin niinku muutama voisi vaikka vlogata se. Skannaa ympäristöä ympärillesi olevalla sauvalla. Okei, okay, täällä on jonkun verran tekemistä. Okei, okay, no aloitetaan sitten mitä tässä. Aloitetaan roskat. Kerää roskat. Siinä on roskia. Puhelin soi muuta. Pitäis mun ottaa se vai? Ei se vasta siinä. Vau, wow, vitsi mä oon nopea siivoamaan. Jii. Se on siivottu. Mitä mun pitää? Vie roskat ulos. Työtaso siivottu. Mutta onko tässä lisää roskia, mitä mä voin ottaa? On. Kerätään nää kaikki roskat ja vie sitä roskat ulos. Tää on niinku tosi mielenkiintoista. Siivotteko te yleensä kotona? Vai siivoisi teidän porukat? Minä nyt yritän aina jonkun verran siivota. Onko tässä... Tossa ei oo roskia. Miks mä juosta mitenkään? Onko täällä mitään roskia? Ei. Okei. Jesus. Mä se kattoo vähän lätkää. Tässä on vaan siivoamista. Pitääks meidän kierrättää vai? Pitääks meidän laittaa vaan kaikki samaan roskikseen? Noniin, nää kaikki on siivottu, meidän pitää vielä roskat ulos sitten. Jii! Niinku paras peli ikinä. Pääsee siivoamaan jonkun toisen kämppää. Ilman palkkaa. Koska mä oon androidi. Mitä siinä on? Tää on jotain niinku... Tää tyyppi on vähän velassa varmaan. Kaikkia näitä, että se yrittää hakea lainaa ja... Kaikkia näitä sit se... Mitä nyt kaikkea tässä nyt oli? Kobe! Kiireiset tehtävät. Korjaa astiat, laita pölymeri päälle ja tarkista piha. No voisiko me nyt tarkistaa piha? Voinko mä mennä morottaa tätä tyyppiä? Terve! Palaa Todin taloon. Eks mä voi karata? Lähetään vaan pois! Okei, okay, siinä on joku rakennustyöma. No en mä tiedä, voinko mä tarkistaa pihaa. Mennään taloon. No. Ilmoittaudu Toddille. Todd, onks sun TV:ssä joku ongelma? Mä oon loistava näissä asioissa. Sitten tulee vähän lätkää. Ei paljon kattoja, mitä sä katot?
TVtä. Get the fuck out of here. Okei, tää tyyppi on käynyt. Get the fuck out of here. Jesus Christ. Todd, sä oot kännissä. Mä olisin vaan kattoo lätkää. Ja nytkö se polttelee jotain juttuja? I've made a good start down here. I'll head upstairs. Do what you have to do, but stop bothering me. Todd ei oo kovin kiva. Arlousta asti en minä ymmärsin tämän. Se vaan polttelee jotain juttuja. Vai voiks mä tiskaa nyt? Nope, mä voin mennä yläkertaan. Okei. Okay. Jätetään tiskit tiskaamatta. Älä please heitä mua lautasilla. Voiks mä juttele tälle tytölle? Keikä näytän nimikä oli. Polvista. Okei. Okay. Terve. That's a pretty toy. Mitä se huutaa? What's its name? Todd? Alice. Etäinen. Okei. Okay. Perkeleen päänsärki. Siivoa yläkerta, fine. Okei, okay, Todd, sä et nyt et polta tätä taloa alas tai heitä ketään lasipullolla tai rikot televisioon. Mä nostelen nää lellut. En näköjä. Tässä täällä yläkerrassa. Siivoa Toddin huone, petaa sänky. Nostetaan tää kitara paikoille. Petaa sänky. Tää on näitä... Niinku tehkää myös, pidätkää tai sänky aina ja siivotkaa kaikki ylimääräiset roskat, niin te ette varmaan kenenkään taas olette iloiseksi. Jos asutte yksin, niin te ette itteni iloiseksi. Okei, okay. Toi tyyppi vaan laita päälle, en mä jaksa televisio laittaa päälle. Miksi mä laittaisin? Damn, täällä on paljon viinapulloja ja kaikkea roskaa. Onneksi mun ei tarvi niinku yksitellä, mä vaan painan siivoon, niin sit on vaan siivoon. Tästä pelistä tulee kyllä mieleen tää Heavy Rain, jos tiedätte sen pelin. Niin tulee mieleen Heavy Rain. Tämmöstä samanlainen tyyli ja grafiikat vähän samat. Lue. Urheilulehti. Bonsosissa voidaan lukea lehtiä. Jaa, lehtiä luetaan nykyään näin. Okei, okay, no oikeesti tehnyt lehtiä tää. Joo, mä voin lukea tästä vapaalle, mutta ette varmaan halua katsoa, kun mä luen jotain lehteä 15 minuuttia. No, jos mä laitan tän päälle, näkyykö tässä mitään ihmeellistä, että onko tää joku tärkeä juttu? Ei. Joku ohjelma. Joo, joo, työttömyys. Sitä lätkää. Ei. Tätä me ei voida skipata. Android-sotilaita. Jaa. Okei. Okay. Mä vähän arvasin, että se on joku tärkeä juttu. Tuulla taas vähän tätä huonetta. Hyvä! Vittu, tää on hauska. Tää on hauska. Okei. Okay. Huone tuuletettu. Siivoa sotku. Vieläkö tässä jotain sotkuja, mitä pitää siivota? Tässä. Todin pillerit. Tätä on. Sisältää dianepitiin ja käytöshäiriöiden riski. Ja sillä on ase. Toddilla on ase. Okei, Todd ei oo kovin kiva. Nytkö mä... Siivoa sotku. Mitä sotkuja täällä vielä on? Tämäkö? Tässä onko niitä pikkujuttuja? Oho. Sorry. Mitä sä nyt alat lukemaan siellä? No. En mä näe mitä sä luet. Okei. Detroit Crimson Sharks on varmaan toi. Siiva Toddin huone tehty. Noni. Watch it. Jesus Christ, Todd! Varmaan pääsi edes käsiä. Okei, mä... Haluanko mä avata ton? Ylimääräiset tehty, että... Ei! Me ei siivota vessaa tällä kertaa, kun Todd on saa kyllä käydä sen. Hetkinen. Tai joku huone. Hyvä. Hyvä kommentari. Otetaan nää vaatteet paikoilleen, pyykkikoriin ja... En mä nähnyt tossa noita. Mä nyt yritän mahdollisimman vähän siivousyttöä tähän, mutta... Joo, vähän
Harjet anneta, mopat anneta. Mitä mun pitää tehdä? Mitä mun pitää tehdä? Mä en osaa mopata. Okei. Okay. Jotain mä teen. Mä vaan kutitan tätä touchpadia. No niin, lattia mopattu. Voinko mä mennä sen lapsen huoneeseen? Terve! No niin. Älä pelkää mua! Niin mä... Alice, voit sä vastaa? Ha! Hauskaa. No Android voi kyllä olla aika creepy. Of course. Siivotaan vähän tätä huonetta. Ota! Mikä? Ehkä mä vaan niinku törkitän tavaroita. Ehkä mä vaan siivoon. Missä tässä on jotain siivottavaa? Tää sänky pitää vaan pedata ja sitten ikkuna tuuletta. Loistavaa. Joo. Jii! Paras juttu tässä pelissä. Mitä mä voin nostaa ikkunat? Okei. Pitäis mä joskus hypätä ikkunasta tai jotain? Okei, moro Alice. Oliko sen nimi? Joo. Puhu Aliceille. Ystävä, diplomaattinen. Niin joo. Mun nimi on Kara. Mieltymykset. Mä yritän olla silleen, että mä en mitään silleen ärrystä sitä tai suututa sitä tai että se asentuisi. Jätä rauhaa. Joo, mä en viiti häiritä sitä hirveästi. Mä sanon, että mä jätän sitä rauhaa, se vaan juoksee pois. Se tykkää musta. Minkä se laittaa? What? Mitä se antoi mulle? Avain. Minne? Hetken, kun se auto alettaa jotain, niin mä tiedän, että sitten kun ne korjasi sen, että tapahtuiko sä Androidille viimeksi jotain sitten? Pyydä todita uusia ohjeita. Venaan mä avaan tän. AV Treasure. Vaikka Alice jotain. Treasure. R. Mikä tää on? Neljä apila. Tässä on tää perhe, toi on varmaan se äiti. Mikä toi on? Onks tää niinku Alice, toi toinen, toi se isä. Ja se isä lyö se äiti. Tää muuttaa vähän pimeäks. Onks sen käsi irti? Todd? Mä en tykkää susta. Joo, laita takaisin ennen kuin Todd tulee näkemään. Joo. Toddin haamo oli niinku alusta lähtee semmonen haamo, mikä oli silleen, juu ei. Noniin, mennään sille Toddilta kysyä sitä. Ei, älä käänny. Mennään kysyä Toddilta. Mä en sitä vessaa siivoo. Mä en sitä vessaa siivoo. Todd, jos sä käskit mä siivoo sun vessa, mä otan sun aseen ja ammun sua oikean polveen. Se ei tapaa sua, mutta se sattuu ihan perkeleesti. I'm playing. I know what you're thinking. You think your dad's a low life. Fucking loser. Älä kiroile sen. Don't you think I tried to make things work? But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up.
Voinko mä tehdä jotain? Ei. Ei. Todd? Todd? Voinko mä oikeesti lyödä tota tyyppiä? Niin. Vaikka nyt se on vähän säälittävä tyyppi, niin voinko mä vaikka niinku läppästä siihen uskoon ja olla silleen niinku, voitko mennä vaikka tohon mikä rehab ja ottaa vähän fokus tuon elämän. Okei. Okay. Oliks tää siinä? Jaa! Ja. Kara näkee aseen, joo. Kara löytää reitin alas. Okei. Okay. Ja tässä oli jotain vähän juttuja, mitä me missattiin alakerrassa. Mikä vähän huono, kun me vaan siirryttiin suoraan yläkertaan, mutta toi oli vähän intense kyllä. Tää peli on tosi intense, että ei oo pakko katsoa sitä kestä, Jesus Christ, tää on kyllä. Joku sanoo, että globaalit tasot, jos tsekkaa, niin näkee niinku mitä niinku muut. Eikä se menee huoneeseensa jo 99% elämän arvo. What? Onko se siivous valmis? Avaa älisen lipas, 93% avaa se. Joo, okei. Okay. No joo, jatketaan nytte. Koitetaan vaikka joka jaksossa vetää 2 tällaista juttua. Niin 2 tämmöstä. Tämmöstä tulee toi kohta, missä nähdään noin valinnat. Ja nyt me tullaan tällä Markuksella kotiin, missä ikinä se asuu. Ja me mennään jotain noilla maaleilla tekemään. Toivottavasti me ei tarvi maalata. Kiitti. En mä tiedä kuka puhuu, mutta kiitos. Jätä paketti. Damn, tää talo on nätti. Jos mä katsoin itteni pelistä. On aika fine. On aika fine. Laske tämä alas. Kalliit maalit. Noni. Mitäs mä nyt teen? Miks mä yläkertaan? Pidä huolta Carlista. Herätä Carl yläkerrasta. Onks Carl joku vanhus, ketä mä... Musta tuntuu, että se on joku vanhus, ketä mä niinku vahdin vaan. Missä Carl on? Damn! Täällä on... Niinku mikä toi on? Onks toi joku... Toi on jonkun valaa ruho tai jonkun... Joku merieläimen luuranko juttu. Tossa on ikkuna, mä olen, että tosta pystyis menee. Missä se on se Carl? Walking Dead Carl! Carl! Joo joo, te ette varmasti kato Walking Deadin. Mä tuntuu, että se on täällä. So, don't wake me up before you go go. Joo, se on varmaan joku vaannus tai jotain, kun sillä on pyörä tuolla. Juu, siinähän se. Mä en huomannut sua. Näistä tatuoinnit. Good morning, Carl. It's 10 a.m. Jaa, me oltiin aikaisen liikenteessä ostaa maaleja. 80% humidity with a strong possibility of afternoon showers. It sounds like a good day to spend in bed. I did go to pick up the paint that you ordered. Niin joo. Yes, I've forgotten. Joo, mä autan. Mikä se meidän ero on? No se on ohjelmoitu silleen. Sä oot ihminen, ihmiset tekee virheitä. Miksi? Ei tää satu paljon. No. Ja niin. What happened to your clothes? Oh, it's nothing. Just some demonstrators in the street, Carl. Niin oli mielenosoittaja. Idiots. Yep. They think they can stop progress by roughing up a few androids. I hope they didn't harm you. Oh, no. No ei. They just pushed me around. Niin, niinku miettii, että jos ihmiset, niinku, no jotkut, niinku, jotka on vanhan kodissa töissä, niin ne varmaan hoitaa ihan hyvin töitä, mutta sitten on joitain, jotka ei tee. Sitten ne androidit, niinku, nää tekee ainakin töissä aika hyvin, niin en mä nyt tiedä, mitä työtten menetyksellä valittelee. Jaa, vitsi, mä oon keho. Jaa, mun pitää vaan pitää tätä pois. Onneksi mä tajusin, enkä päästä irti, niin mä tiputtaisin Carlin suoraan tuohon noin. Hetkinen. Okei.
Tää Carl on joku taiteilija näköjään. Kävit näköjään suihkussa, nyt mä varmaan viesin sen pyörätuoliin. Noi. Nyt mennään rullaille portaita alas, eiks jää? Verkar, ruokapöytää. Ja sit on kiva, että nää androidit niinku, niillä on äänensävy oikein. Nyt mä pääsen alas. Aa, tossa on tämmönen. Damn! Vaikka mä vaikka nykään päivänäkin on tommo tyyppisiä, mutta ihan coolit. Sit mennään alas. Niin kiva, että noilla kunnon äänensävyt näillä androidit, eikä ne vaan puhu silleen monotonisesti. Tänään on jotain. Noni. Menemme syömään. Miksi mä vaan työn tästä portaa tällas? Sorry Carl. Olisikin semmonen vaihtoehto. Mitä se? Nees. Saanko mäkin vähän baconia? Bacon on hyvä. Munakkaista mä silleen tykkää. Kalamonot on vähän pahoin. Tarjoille aamiainen. Okei. Okay. Missä on aamiainen? Ah, se on valmiina tässä. Hyvä, mä luulin, että meidän pitäisi kokkailla. Kahvia vähän. Tai no, se voi itse näköjään kaata. Tai en mä tiedä, pitäis mun kaata. Mut ei mä kiinnosta, tää on ihan hauskaa duuni. Näin tein varmaan tämmönen duuni, se on kiva. Ole hyvä. Ja jip! Ainakin toi tyyppi on kiva. Se paljon kiva kuin Todd. Todd on perseestä. Vähän nätisti kaato, hiisaan. Ja siellä on sota menossa. Why don't you find something to do while I finish my breakfast? Sure. Okei, okay, Carl. Okay. Mitäs sitten? No, sä sanoit, että keksi jotain. Etsi jotain tekemistä. Tuossa on piano. Damn! Carl on saanut kirahvin tänne. Voinko mä soittaa pianoa? Soita! Yes! Istutaan alas. Ja nyt saatte ne aina soittaa. Mä en oikeastaan osaa soittaa mitään. Mut joo. Melkoinen toiveikas, tunteikas arvoituksille. Otetaan tunteikas! Noni, pitäis mun painella nappia. Mä en tiedä mitä mä teen. Kauan tää biisi kestää. Jaa, kiitoksia. Miks meitä taputa? Tää aikaa kerta kun mä soitan. Kiitti. One day I won't be here to take care of you anymore. You'll have to protect yourself. Decide who you are and want to become. This world doesn't like those who are different, Marcus. Ei yleensä. Don't let anyone tell you who you should be. Let's go to the studio. Mä tekee biisiä siellä. Let's go. Joo, vitsi toi. Niinku. Oli kyllä kiva soittaa piano. Joo, Carl, mennään studioon. Missä ikinä sekin. Onks täällä studio? Ehkäpä. Damn! Mähän jokaisen uuteen niinku nyt teknologian juttuille. Damn! Voitte tehdä damn counteri tuo, ei ku montakin.
Oh. Let's see what we left off. Remove the sheet. Poistetaan kangas. Ja no, mä yritän poistaa kankaa, mutta kun ei minä osaa. Tää se tekee. Damn! Vitsi, miten hieno. Odota Carly ohjeita. Siivaa studio. No, siivoillaan sitten. Siivotaas vähän nää. Tässä vähän siivoamista nyt tässä jaksossa näköjään. Sitten me varmaan nähdään, mitä kaikkea me voidaan siivota tuolla. Tossakin on jotain. Tässä oli jotain. Tossa piti siivota nää putket. Nää kangasta. Mä oon hyvä juttu. Mä oon hyvä kuviksessa. Ei mä en saa piirtää. Mä en saa mitään. Mä en saa soittaa mitään. Mä en saa piirtää. Mitä mä osaan? En tiedä. Onks tätä uusi maali-juttu, mitä me ostettiin? Vejääkö se sinne paikkaan, missä me... Minne me jätettiin sinne aula eteiseen homman. Mitäs muuta täällä siivottavaa? Tuolla vielä tuo. Tää Carl on kyllä aika hyvä maalaama. En kyllä silleen taiteesta tiedä paljon mitään, mutta... Kyllä se mun silmää miellyttä. Siis taitet, ei Carl. Aita uusia ohjeita. Katsotaan mitä Carl tekee. No, hyvältä näyttää. Mut mä en yhtään tiedä mitä mä katson, tai siinä on ihminen, mutta niinku... So, what's your verdict, Marcus? Tykkään! Yes, there is something about it. Tykkään. Siinä on jotain. Quite define. I guess I like it. The truth is I have nothing left to say anymore. Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes. Älä niin masentunut, Carl. But enough about me. Let's see if you have any talent. Pitäis mun maalaa. Mä en ihan saakeli huono. Kuuntelit sä mun soittaa, kun mä soitin pianoa. Paint? What would I... Painting what? Anything you want. Give it a try. Okay. Tätä mun Facebook jaksaa vielä kuvaa puoli tuntia niin mennä. Siis mulle tilattiin uusi kamera, niin toivottavasti sitten sillä pystyy sitten kuvaamaan vähän enemmän. Tällä mä pystyn jotain puoli tuntia about kuvaamaan, mutta katsotaan. Etsin maalaaksen aihetta. En mä Carlin maalaista halua kopioida. Maala patsas. Mitä mä maalaan? Jih! Jaa jih! Nää mun huudaukset hyvät. Mihin suuntaan? Tonne suuntaan. Toivottavasti Carl tykkää mun maalauksesta. That is a perfect copy. Oh. Musta tuntuu, että se tykkää. Not about replicating the world, it's about interpreting and improving on it. Okay. Showing something you see. Carl, I don't... Mä en oo mikään paras taiteilija, Carl. Go on, go, try it. Grab that canvas. Okay. Noni. Uusi yritys. Nyt ei kopioida mitään, vaan me... Niinku, mitä me tunnemme ja näemme. Okei. Okay. Äksä, sulis silmät. Okei, okay, muistakaa lukea silmät. Keskittykää. Noniin. Sit se piiritään jonkun Android-ihmisen identiteetti. Epäilykset. Sitten maalataan. Damn! Damn! Miks mä sanon niin paljon damn, mun pitää lopettaa. Noni, sitten vähän sivuliikettä. Sitten vähän tota.
sitten vähän tää on niin tunteellista. Mitä tästä tulee? Carl ei näytä vieläkään kovin tyytyväiseltä. Sorry Carl. Carl. Mä tässä sanon Carl. Damn! Piirittiin itsemme, mutta... Toi on nätti. Joo, ihan itse tein. Kukas tää on? Hey Dad. Se on se ise. Eiku poika. I didn't hear you come in. I was in the neighborhood. I thought I'd stop by. It's been a while. Ei vaikuta kovin kivalta tää tyyppi. Vaikuttaa semmoiselta lusmulta. Right. Onks se mä? You don't look so good. Oh yeah, I'm fine. No niin. Joo, jos tommonen lusmu, joka pyytää rahaa joka ikään tois. Hetkinen. Meni huumeesi naisiin. Joo, kyllä se vaan meni. No, I swear it's not that. No, don't lie to me, Leo. What difference does it make? I just need some cash. That's all. Sorry. Ehkä se on. No. No niin, hyvä. Why? You know why. Yeah, I think I do know why. You'd rather take care of your plastic toy here than your own son. No ei. Kun se on vaan... What's it got that I don't? Smarter? Ei, addicted. Obedient? Not like me, right? You know what? This thing is not your son. Yep. It's a fucking machine. Leo, that's enough. Älä töni mua, kiitos. Enough. Tuo tyyppi, tuo, kistaisi, että tuo Carly ääni on kyllä aika miehekäs. Enough, en mä sano. You've never loved anyone. You never loved me, Dad. Ja nyt mun facecamin lopetti kuvauksen. Fuck. Ärsyttää. Haluan kuvaa näitä pitkiä jaksoja, mutta facecam ei vaan jaksa enempää. Pelataan sitten loppu nyt ilman facecamia, mutta mä saan ihan parin päivän sisällä sen uuden kameran, niin sitten varmaan pystyy vähän pitempiin jaksoja. Mutta muutenkin taitaa loppua tähän, että se on ihan jees. Joo. Ja sitten kun mä hankin sen uuden kameran, jos joku nyt katsoo tähän asti tätä videoa, niin teenkö unboxauksen? Todennäköisesti en tee, mutta joo. Ja saatiin nyt tää tehtyä, tässä taas toinen. Ja kuinka moni valitsi? Aika moni otti epäilykset ja identiteetti. Joo, tässä näette nää tunteikas. Soita pianoa. 44% soitti, damn. Missä on nyt jäi? Huomaa Markuksen vaatteet. Okei, niin joku. Me vähän vaatteet meni vähän rikki. Joo, mutta me voitais lopettaa tää jakso tähän. Jatketaan sitten ensi kerralla. Koitetaan mennä vaikka näin. Käyks teille, että vetää niinku kaksi tommosta juttu, kun tulee nämä tilastot, niin kaksi kertaa tilastoihin, niin sitten lopetetaan. Mut joo, mä voisin lopettaa tämän mä lopetan. Oho, mä löin mun popfilteri. Että jos tykkäsit, niin tykätkää. Tilatkaa kanava, saattaa lisää. Mä oon koostunut 07. Moro, loppu räjäys.